näkönen johtokutsu. Ja visuaalinen sieltä on kiinnossa. Joo, ja vain. Joo, unomomentti. Se on siinä vasemmalla puolella sitä kylää, mikä näkyy suoraan ees. Nousee kukkulla rinnettä ylös. Kuuleeko ryhmä ykkönen johto tässä? Pääseekö rakennettiin? Ei johto. Ei vielä. Mikä teidän tilanne on siellä, ettei oo pitkällä ollenkaan? Aika kouluttinen on ollut tässä viimeiset 15 minuuttia. Joo, me ollaan noin 500 metrin päässä teitä Sautissa suoraan tulossa tietä pitkin. Tarvitteko tulitukea jollekin puolella sitä fobiaa, kun viholliset lähellä? Me ollaan päästy ulos täältä fobista, me ollaan täällä aika tota sisällä. Me ei oo sitä mitään tajuu, mitä tässä muka puolella tapahtuu. Johto kutsuu, kuuleeko T-80? Hakekaa siihen fobiin suora näköyhteys ja antakaa sinne tulitukea. Ne kertoo ne miehet siellä fobissa, että siellä on vihollista ympärillä niin paljon, että ne ei pääse ollenkaan ulos siellä. Tehänpä sillä tavalla, että johtoryhmä, lääkintämies, eli lääkintämies tuo rajatila, minä ja Draconius nostaa tästä ulos ja mennään tuohon Ari Hamadin compoundin sisälle. Linnoittaudutaan siihen ja te otatte tämän johto PTR ja menette tätä solaa pitkin tuohon PTR-pisteelle. Eli notkelmaa pitkin nousette rinnettä ylös ja koetatte antaa sille fobille tulitukkeen siitä. Joo, selvä. Okei. Eli miehistä ulos paunusta. Tai ei miehistä, vaan jalkaväki. Mennään tänne tähän siis. Ei tähän mökkiin kuitenkaan. Joo, johto vaan voi lähteä suorittamaan. Mitä tulee lisäystä vaan? Joo, kuulin. No niin, ei, ottakaa tonne hyvät asemat, mistä näette tonne fobin suuntaan vähän, jos siellä jalkaväkeä näkyy ja me voidaan antaa tulitukea. T-80 johtokutsu. T-80 kuulun. Tuo johtovaunu on liikkumassa tuon fobin south-puolelle tonne rinteen päälle, että älkää ampuko sitä vahingossa sitä. Kuitti. Ja itse johtoryhmä on täällä rinteen alaosassa. Kartassa näkyykin tuo markkeri, missä me ollaan. Kuitti. Johto, kuuleeko mat? Matto kuuluu. Mikä siellä on tilanne? Näettekö te mitään sieltä kukkulan päältä? Täällä ei näy mitään. Tuossa on Tomi on. Aha, tulee. Tulitusta sieltä ainakin kuuluu. No, ne on meidän vaunun vieressä nää ryhmä. Kuitti. Pieni hetki. Tää tuli kyytiin. Ryhmä ykkönen, kuuleeko johto tässä? Varavastaava Edi kuulee. Joo. Onko teillä se PTR, mikä teillä on siinä fobilla, niin ehjä? Se on Tuusan paskan. Voihan perse.
Joo. Hetki pieni, minun pitää suunnitella tämä homma uudestaan. Johto. Mato. Johto kuuluu. Johto kuuluu. Niitten vaunu on tää paskana ja no, muuten ne on tuhonnut viholliset täältä ylhäältä. Pojat on kyydissä mulla tässä vaunussa. Joo, kuulin ja ymmärsin. Että se PTR on tohjana, no, mikä niillä on tuolla. Joo, mä mietin hetken tätä kuvia, että mitä me tehdään. Okay. Hei, tota... Respawns, niin jatka tuonne base, jotka ne tuli. Joo. Otas niihin yhteyttä. Siellä on näitä teijä. Kuuleeko kukaan siellä baseissa? Monster Cleaner. Go. Monsteri kuuluu. Madolla kaatopeli. Joo, olen tietona asiasta. Eli merkkasin karttaan tämmösen asemiin tänne markkerin, niin T-80 sinne ensin varmistamaan sitä aluetta. PTR ja koko JV-ryhmä myöskin samalle alueelle, ja JV-ryhmä linnoittautuu rakennuksiin parhaansa mukaan. Johto tulee kävellen täältä sinne paikan päälle. Saiko T-80 ja johtoru? T-80 liikkuu. Johtoryhmä sai. Siirrytään aseen. Tehänpä silleen Dragon, jos että mees sää eessä, kun sä oot tota KK-mies. Korvattavissa. KK-mies ja korvattavissa. Mulla on kyllä. Katsotaan taas mitä tuolla kylässä oikein on. Ja lähdetään sit suoraan nostiin, Mars. User in your channel timed out. Niin, että punainen menee eka sinne perässä, sit tulee keltainen. Ei ole enää mitään. Pain! Johto, vaunut, tilanne. PTR liikkuu tällä hetkellä jalkaväen takana noin 50 metriä suojaamassa. Kuitti. T-80 tulee perässä. Kuitti. Tällä hetkellä kohdekaupungissa havaittu ainoastaan jalkaväkeä, joka piileskelee vähän. Sitten punainen korjaa suuntausta suoraan vähän northeastiin päin, suoraan tänne VP-hyökkäys. Pomot menevät iisissä, siellä johto. Ja tiedoksi JV-ryhmälle havaittu jalkaväkeä ei markkerin läheisyydessä. Jos kosketus. Saiko T-8? Vesti. Nordvest. 335. PTR jalkaväki on siellä viholliskontaktissa, niin tukeeko? Tai ollaan mukana. Hyvä. Sininen, me ei kyllä mennä samalle tasolle. Mikä suunta? Mikä suunta? Kun mukana sinne rakennuksen kivikon välissä. T-80 me ollaan southeastissä tämmösen pienen kukkulan päällä teihin nähen, niin nouskaa tähän, tästä pystyy ampumaan tuonne kylästä. Niin tuolla kummun päällä tuolla nortessa. Näet vihollisia. Granaatti lähellä. Mikä se se? Okei. Minä olen ihmeellisesti vielä hengissä. Ei näy susi meillä kaikille. Sininen Kata, vetäydy, punainen vetäydy. Siellä on vielä saapu jotain granaattiehdin tulta. PTR vihollinen tuli granaattiehdin tulta. Suuntaan PTR. PTR. Tullako vaan? Seis siihen, ettikää sille, että näette ton kylän siitä. Kattokaa noin markkerit kartasta ja ettikää vihollinen ja ampukaa high explosiveja sinne kylään. Kuit.
Dragonius. Ottiko ryhmä irti taakse? JV-ryhmä johto. Kuuleeko JV-ryhmä johto kutsu? Täällä Dragonius työntekijäläs Grantit tuli haavoittuneita tajuttomia. Kuitti. Vetäkää haavoittuneet ja tajuttomat suojaa. Lähetä lääkintämiehet sinne paikalle. Punaisessa kaikki ylhäällä, mutta ollaan pahas risti tulee 3 tunnin. Joo. Tää punainen, vetäytykää taaksepäin, ettekä smokki eteenpäin. Ettekä suojaa alemmat tasolta ja kivien takaa. Suoraan siinä teidän takana on semmonen joen notkelma, joo, niin vetäytykää siihen notkelmaan suoja. Jiveri. Ja lääkintämiehet, menkää siihen notkelmaan asti ja ootatte siinä, että ne tuo haavoittuneet, että menet tapettavaksi, jos ne on kerran ristitulessa selvä siellä. Niin. Susi kans, molemmat lääkintämiehet sinne. Ai molemmat. Kyllä. Johto PTR. Johto kuu. Yksi mies maassa, mutta elämääni tänne. Kuitti. Näkeekö vaunu tuossa vihollisen jalkaväkeä tuossa moskeijan edessä, rinteessä, luovassa rinteessä? PTR:n lähellä. PTR:n saltista puolella. Vaunu. Punainen takaa. Vaunu suunnassa 340 vihollista. Mikä tilanne on? Nyt on vihollista vastaan kovatuksessa alaisena. Vetäydyttiin joen pinkkaa pitkin tää VV kyselle, tän sillalle. Selvä. Mikä PTR:n tilanne on, Mato? Näettekö te sieltä vihollista? Ei tällä hetkellä, me suojataan tuota paikkaa, mistä tuot kaveri. Meillä on nyt cleaner hoitaa, se on lämäri, niin... Kuitti, me on lähettänyt sinne molemmat lääkintämiehet. Meillä on Jimmy, tuppa sä tähän ja ohjaa ton vaunun tulta. Kato, näetkö sä tästä kun katsottiin, niin tuolla näkyy toi moskeja tuolla suunnassa 340. Just siellä, pikkasen yli meni nyt tuo laukkas. Punainen, raka. Punainen. Haavoittuneita, onko teillä? Ei oo, kuuliko kuljettu. Tää siellä. Pari metriä tämmönen. Noni, nyt sininen liikutaan suoraan Eastiin päin. Ja sit tota noin, niin liikutaan punaiseen. Siellä edelleen on sitä jalkaväkeä, mutta kun sinne vaan kuullaan sinne moskeja. Niin se moskeja on siellä mäen päällä, näetkö sä? Joo. Sinne, siellä on vihollista se moskeja tällä puolella. Noni, ja sit sininen suora iisti punaisen seuraks. Otetaan tuolla saukista tulta. Jalkaväki, jos tarvii verta tai vastaavaa, niin hyvätkää vaunua, minä voin pistää tässä vaunussa. JV1 johto. JV1. Ilmoittele sitten, kun oot saanut kaikki miehet pystyyn. Miehet saatu pystyy, mutta on raskas tuli tosta Eastin suunnasta, South East. Yhden kerran porukan kasaan. South Eastissä teistä nähden on tankkia johtoryhmään. Ok, selvä. Silloin tuo Eastista tai North Eastista. Kuitti, johto yrittää tähystä. Siellä on runsaasti jalkaväkeä suoraan northwestiin teistä loivarinne, joka nousee sinne moskejan päälle, niin siellä moskejan päälläkin on jalkaväkeä. JV1 sai. Kuuliko punainen? Kuultu. Selvä. Jos pystytte, ottakaa
suunta siihen, torjutkaa vihollista. Me tullaan sinisen kasinne. Ja tiedoksi vielä JV:lle, että tankki tukee teitä ja tulittaa parhaillaan sinne moskejalle jalkaväkeä. Tässä on. JV 1, PTR. JV 1 ei oo pitkää radia. Mato vie niille. Tää on 1-2-4 on maton se lyhyt radio JV:llä, niin ota se käyttö. Yes. Saitte homma hoidettu. Hyvää pojat. Ei siellä oikeastaan ollu oikein mitään, mulla on vähän morfiinia laitettu. Okei. Hyvä, että on homma kondiksi. Kuulosti radion kautta siltä, että siellä on homma on mennyt ihan vituille, että lähdetään kotiin, että tästä kohon. Tuu tänne väliin! Juu, se meinas ensin mennä, kato, kun ei mulla ollut jalkaväkiradion kanavaa. Joo. Ja meinas saada ensin kommunikoitua, mutta tehtiin päätös, että mennään tuohon, niin minulla toinen notkella on sinne edempään. Joo. Vähän hölmösti eteni tuo JV-ryhmä tonne, eivät edenneet tossa joenpohjan suojassa, vaan menivät tosta kaikkein näkyvimmiltä kohdalta. Niin. Mutta en kehtaa ruveta mikromanageroimaan ryhmänjohtajia enää, että kyllä pitää niitä ite hoitaa. Niin. Näkeekö tankki mitään nyt enää siellä? Mä en kyllä näe. Näkyy siellä. Rakoni yks, johto. Johto kuulee. Oliko johdolle jotain? Ei, pelkkä yhden kohta. Maskeja on luona. Joo. Huomio. Panssarivaunu moskeja etupuolella. Ampu just meitä kohti. Nää ekat talot tuppi naulit. Hajantukaa. Punainen, tule tänne ensimmäisen talon luo. Normissa vihollisen panssareva on muuri tämän. Tää on aika haamattomainen kohta, että monttisi haamattomainen. Tuu monsteri tänne alas. Tässä on notko. Ja kaikille tiedoksi johto joutui panssarivaunun tulituksen kohteeksi. Ei nähdä tällä hetkellä kaupunkia. Draconius. Sepä sulle oikein. Missä susi? Ei mitään hajua, missä susi. Joku ampu, mä kurkin tuolta. Onko se oli tuolla, se oli tuolla kaupunki. Sanopa, että tulee notko. Jaha, siinä muuri heti oikealla puolella on vihollisen panssarivaunu. No niin, mä näen sen. Susi. Se on siinä moskeja. Susi, tuu tänne notkelmaan. Lähetään tonne JV-ryhmän luokse. Menikö molemmat miehistön jäsenet? Kärkes ulos. Katotaan. Elä meen lähellä, kun sä palaat pian sen. Eiku pystyks sä nosta? Pysty. Teillä on siinä kompaadin sisällä suoraan tankki. Minä raahan pois. Mulla on se tästä, jos se pitäis tulla. Hei, tankki liikkuu northwestis, onko se vihollinen? On. Se on vihollinen. Simi. Kaikki kampaan, punainen sininen kampaundi, ketkä eivät oo kampaundissa jo. Kajotti on hoidossa, missä se toinen on? Jimmy, missä se toinen on? Otat se minkä? Millivaara on sisään. Se tuhosta talon, missä mä olin. Mä jotenkin selvisin hengissä vaikka. Se on sisällä se kuljettaja, ei ne saa sitä hoidon. Jalkaväki on ilmeisesti toimintakuntona, ryhmänjohtaja pystyssä ja näin poispäin. Mä en tiedä, mulla ei ole kontaktia, niin... Tai siis radioyhteydessä. Kuuleeko JV, johto? Draconius on kuollut. Draconius on painaa. Painaa. Okay. Kuka siellä nyt on johdossa? Tarvitaanko lääkintämiestä? Tarvitaan lääkintämiestä.
sä et ole kukaan paikalla? Mitä sille tapahtuu? En tiedä, joku bugi. Joku glitchi. Millivaara. Millivaara saa kiittää. No mut tullut Rick Roper. Kiitos. Hei, lääkintämiehet, pistäkääpä kuntoon se mies. Mikä se MV RPG-tilanne on? Okay. Oliko Madolla haju siitä silkan sijainnista? Mata, onko sulla haju siitä silkan sijainnista? Laitetaan sille kuusi. Siis, no mä näin sen tullut. Mä voin käydä näyttää tässä. Okei, okay, MV, missä? MV, Marokkaan taistelijapari toistaiseksi, tuhotte silka. Niin, ne on. Sitä kakee vaunuhuollossa, mä lähden jalkaväen mukaan. Nyt tos käydään se silka puhumassa. Tässä nyt pyöritään vähän. Nyt JV pyörii tässä niinku puolukan pillossa. Pistäkää suojaus tähän ympäristöön. Tuu MV tänne, niin tota PTR:n komento hetkeksi aikaa. 10 sekuntia. Rajatila. Suojaus salttiin tosta nurkalta. Jos tarvit laastareita, niin ota murhaa. Kukas siinä paikkailee itteensä, kun ei näy täkiäkään? Suusi. Suusi, onko. Sitten kun oot kunnossa tämän compoundin sisälle ja suojaus vestiin jostakin hyvästä paikasta. Jimmy. Joo. Suojaus Northwest heti kun mahdollista. Paljon sä oot nyt? No varmaan jotain 16. Mä paikkaan nyt jalkani, koska medikit ei sitä tehnyt. Joo. Se on vaikea paikata jalo. Okay. Näkyykö siellä mitään? Missä oli vielä hey. Alkoa Okay. Siirrytään johtoryhmä nyt kokonaisuudessaan tuonne Northwestiin tuohon aitakselle. Mihin se masa lähti juoksa? En tiedä. Okei, okei. Nyt on vaikeasti. Jaha. Me yritettiin huurella sua täällä masa. Masa löytyy. Ei oo haavoittu. Kuitti. Johtoryhmä edetään tämän kaupungin läpi sillä tavalla, että ei kuitenkaan kauemmaksi kuin PTR, eli pyritään tuohon PTR-läheisyyteen. Ja suojataan sillä tavalla, että pääasiallinen suojaussuunta West nostaa esimerkiksi tässä on tämä kauppa, niin toisen kerroksen ja katolle näihin rakennuksiin. Saiko kaikki? Ketä tuossa sisäpihalla miehiä? No, joo, johtoryhmä on tässä, mä noustaan tästä tukemaan teitä. Saiko kaikki johtoryhmässä? Nouskaa näihin katoille ja ikkunoihin ja muille, että nähdään tonne kunnolla tonne vestiin ja suojaus suunta vestiin. Cleaneri, sammutas moottori. Ajaa sieltä. Joonas, sammuta moottori. Kiitos. Huomio, siinä on nyt jalkaväkeistä miehistöä siinä vaunun ympärillä. Vihollisen vaunu lähti Northwestiin päin rinteetä. Siirrytä. Jatkaa Westin suuntaan rinteen alapuolella. Mä en näe sitä. Mä menin tänne puitteen kukkulan taakse, eli se on... Huomio, JV-ryhmä. Siellä on nyt vihollisen silka tuolla Northwestissä pakenee meitä. Se on tossa mäen päällä oleva kompoantin Northwest-puolella. Jimillä oli vissi ainakin sinko. Just
käytin. Okei. Kostin meidän tankin puolesta. Ammeta teidän tietoa, Mukko. Huomio, Nortissa jalkaväke, vihollisen jalkaväke. Kuuleeko Eri? Eri on maassa. Eri paikataan parhaillaan. Okei. Okay. Siellä on silka nyt Northwestissä sitten siellä puskassa, rinteellä. Ja vihollisen jalkaväkeä on tuolla Northissa, eli muu JV-ryhmä, joka ei osallistu eri paikkaamiseen, niin suojaa suunta Northwest. Tuu tähän taloseinustalle, niin joo vaan. Joo, kaatun. Mä heitin yhden silleen, että älä montaa. Minne Joonas kaatui? On pelikon. Joonas kaatu. Oliko toi meidän PTR? Ui perse. Kuuleeko johtoryhmä? Mitä vittu? Täällä on iso lauma porukkaa maassa. Jep, koittakaa nostaa niitä pystyyn sit. Mä aloitan rajan. Onko muita elossa muuta kuin Susi ja minä? Siis me ollaan Susi kahdestaan hengissä. Kaikki muut meni tähän samaan saatanan lajaan ja tapaatti itsensä. Oi vittu. Täytyy pojat nyt, jotka olette tajuttomina tässä, niin sanoa, että tää on niinku aika helvetin katastrofaalinen loppu tälle tehtävälle. Ja tää on loppu tälle tehtävälle. Tää on niinku, tässä ei ole enää mitään tehtävissä, me lähdetään kotiin. Jotkut lähtee, jotkut ei. Joskus näinkin.